Hei, olen Limber. Ja tänään pelaamme ensimmäistä kertaa kunhan juksasin. Mä aloin pelaa tätä, mut sit mä totesin, että tästähän saisi hyvän Let's Play-sarjan. Ja olin pelannut sen verran vähän, että parempi aloittaa vaan alusta. Okay. En tajunnut tätä ekalla kerralla, enkä tajunnut nytkään. Tää ihmeen kellokultista enää on. Kova. Ihan siisti. Act 1. Ihan siisti alkuputkena. Johonkin meitä oltiin viemässä, mut sitten ei vietykään. Ja peli alkaa. Noniin. Ui. Ui hitto, toi kävi lähellä. Nice. Seikkailu meinasi jäädä vähän lyhyen. No. Eli pari tuntia mä oon tätä pelannut, niin sinänsä tiedän aika hyvin, miten hommat toimii. Mä oon ekan Hollow Knightin pelasin Switchillä sen. Tykkäsin siitä kyllä aika paljon. Ei se ehkä niinku... En sitä ylistäisi niin paljon, mitä monet ylistää, että ei se mikään mun kaikki aikojen lempipelejä ole, mutta siis tosi hyvä Metrovania-peli, jossa on myös Souls-elementtejä. Että siis kyllä nautin. Ja nyt tästä pelistä on paljon keskusteltu, että tää on vielä paljon vaikeampi ja joidenkin mielestä jopa vähän liiankin vaikea verrattuna edelliseen, että nyt tässä kyllä ehdottomasti korostuu ne Souls-elementit, mutta mun mielestä se on ihan älyttömän hyvä asia. Mä ehdottomasti pidän haasteesta, tykkään Souls-peleistä esimerkiksi tosi paljon. Niin. Ja itsekin huomasin, siis kuolin kyllä sen kahden tunnin aikana monta kertaa. Et ehdottomasti on haaste. Ja veikkaan, että tuun tykkää tästä paljon enemmän kuin ekasta. Tavoite olisi, että kuollaan mahdollisimman vähän. Et mä mietin, että pistän tähän Let's Playhin kyllä Death Counterin. Ja en tee sitä, mitä monesti teen, eli että otan damagen liian aikaisin jossain taistelussa ja on, että no joo, fuck it, ja vaan tahalteen tapan itteni. Niin en aio sitä tehdä, vaan yritän todella päästä tämän pelin mahdollisimman vähillä kuolemilla läpi. Mä voisin kuvitella, että se voisi olla ihan hauska haaste.
Siellä on Maria. Mä koitan vielä. Oi. Oli lähellä. Oli aivan pirun lähellä. Ei ihan. No, mennään. Oi oi. Ai ai. Nyt käy kipeät. Never mind. Eka penkki. Kova. Eli eka bossi. Joo. No, tää on ihan... Tää on ihan lasten leikkiä. No hitten. Watch me. Ups. Tuva. Tää on... Tälle bossille en kuollut, mutta... Kyllä tän jälkeen niin bossitkin alkaa kyllä haastaa, että jos et tiedä mitä teet, niin siis todella herkästi kyllä kuolee. Yksi syy, mistä tästä on kritisoitukin, on se, että kaikki bossit tekee tupla damagea. Eli 3 hittiä riittää tappamaan tässä pelissä. Hollow Knight 1 niin vaan joku tietyt iskut teki 2. Aika harva isku jopa. Niin se kyllä todellakin lisää haastetta. Kuoliko se? Ei. Mut mun mielestä se on hyvä juttu. Siis mä tykkään siitä, että boss ei ole vaan semmonen, että sen pystyy vaan brute forsettaa vaan, että kun ei tarvii niinku oppia mitä se tekee, sä vaan niinku hakkaat sen minkä kerkeet ja oho, se kuoli. Niin se ei oo niinku palkittavaa. Niin ehdottomasti niinku hankalat bossit on todella tervetulleet. Kyllä se kohta kuolee. Noin. Oho. Se spimaantuu. Noniin. Hyvästi. Mutta tämä nyt oli ihan helppo. En nyt kiinnittänyt huomioon, että menikö se no-hittinä, mutta kai se meni. Olisi aika noloa ottaa damagea tommosesta. Paskavihusta. Aha. Hirveä ummetus. Mä hyppään takas. Mennään kattoo mitä täällä. Okei, ovi. Noniin. Aha. Selvä. No, mennään tänne. Blöds. Älä naura. Älä lyö. Perhan mummo. Buenera. Hilgrim. Tamirian. The Bugs of the Citadel. Nesvir. Noniin. Eli tässä on lähtöasetelma. Meidät on napattu ja Citadelin toimesta ja nyt menemme selvittämään, että miksi näin. Ja tänne ei pääse, ok.
sen yli. Joo, tässä pelissä on ihan kiva, koska Hollow Knight 1 se Knight niin oli semmonen perus hiljainen protagonisti. Se oli ihan turpakiivaa koko pelin, niin se on ihan mukavaa, että tää nyt puhuu tämä hahmo, jonka nimeä en nyt muista. Miofene? Pilgrim. Joo. Eniäks käy tuolla, siellä on vaan juna-asema. Yanara. Tämän pelin valuutta on tämmösiä huulia. Mutta ongelma on vaan se, että niitä ei aina saa kun tappaa vihollisen, joka on vähän rasittavaa, mutta siihen varmasti tottuu. Kiivetäs tänne ylös. Eipä kiivetäkään tänne ylös. Mennään alas. Alright. Nyt kiivetään ylös. No aika symppiksi. Se pääkallo hämppiksi. Joo. Se mitä mä eihin pelata peliä, niin siitä on tosi tyytyväinen, että tässä on paljon enemmän niin maailman variaatio kuin tuossa Hollow Knight 1. Hollow Knight 1, niin ne oli loppujen lopuksi aika geneerisiä ne alueet, että mitä mä... Siitä ei vuottakaan oo, kun mä oon vielä pelannut Hollow Knight 1. Mitä voin kertoa niistä alueista? Oli luolaa, sitten oli viherkasvusto luolaa, sitten oli semmonen vähän erilainen viherkasvusto luola, missä oli jotain happoa ehkä. Sitten oli ehkä joku vähän semmonen linnamesta. Sitten oliko laavaa koskaan? Ei mun mielestä. Ne oli jotenkin semmosia, ei ne kyllä jäänyt mieleen. Mutta tässä pelissä on paljon niinku enemmän variaatioa, joka on mun mielestä tosi tervetullutta. Tämä nyt on ihan helppo. Ne on ihan looserivihollisia. Noniin. Hyökskää vaan. Ja noin. Tuleeko vielä semmonen iso? Tulee joo. Tuo on pahoin, noin tekee tupla. Damage. Vähän tulee mieleen Heartlessit tosta Kingdom Heartsista mieleen. Mustia hahmoja, joilla on tämmöset valkoiset silmät. Ihan cool. Täällä on mun lempi NPC. Tää on mun lemppari. Cadestre. Llamará. Sacradera. Sacraya, sacraya. Hän laulelee portille ja uskoo, että saa sen sillä auki. No, kaikki tiedetään kyllä kuka sen portin avaa, mutta annetaan hänen uskoa. Niin hän haluaa uskoa sen. Mulle ihan ok. Mulle ihan ok. Tosi symppis.
Symppistä muinen pikku ja tökkä. Nyt mä nyt menen. Ui, täällä nyt on näitä. Joo, tälleen tää massi toimii. Et sitä välillä vaan on ripoteltu tänne tommosiin naruihin. Hetkinen. Noniin. Olepa hyvä. Ahaa. Tämä on paras. Serma on paras hahmo. Hän sai lauluskelulla portin auki. Onhan se mahtavaa. Hieno nähdä. Nyl. Jaha, täällä on. Täällä on tällainen. Laitetaan. Kun mä aloin pelaa tätä, niin mä lupasin itselleni, että mä en käytä rahaa näihin penkkeihin. Mut sit mä sain tietää, että tässä on penkkejä, mihin on pakko laittaa rahaa. Mut, no. Nyt kun mä otin tän mahdollisimman vähillä kuolemishaasteen, niin luultavasti tuun hyödyntämään noita maksavia penkkejä jossain kohtaa. Tuota mä en nyt tosta, kun en minä nyt tule kuolemaan. Tässä. Tässä on hyvä esimerkki, että tämmönen laavamestakin, niin tää on ihan jees. Ei niinku Hollow Knight ykkösessä, niin ei ollut mitään laavamestoja, niin tää on jo visuaalisesti jo hyvin erilainen kuin mikään muu tässä pelissä. Ja se on hyvä. Hyvä juttu. Ui. Tää on kans kiva. Mulla kesti aikaa totutella tähän. Enkä mä nyt vieläkään oo mikään pro, mutta tää on kyllä tosi mukava isku. Tämmönen upgrade tohon viime peliin. Oi. Hollow Knight. Oi. Nyt mennään. Hollow Knight ykkösessä niin se Knight, niin se vaan löi niinku alleensa. Sä pystyt kyllä niinku pomppiin vihollisten päälle, joka oli siistiä, mutta kyllä tossa on puolensa. No nyt, saatiin eka työkalu. Saadaan käyttöön vasta penkillä. Oi. Ja tässä pelissä on mun mielestä se kiva, että ei noin niinku. Sama mikä on myös Souls-peleissä, niin vaikka jossain Dark Souls 1 korostuu mun mielestä, että useasti ei noin viholliset ole niinku mitenkään hirveän vaikeita. Mutta jos sä ihan pistät aivot narikkaan ja teet vain jotain, niin sä kyllä otat turpaa tosi tehokkaasti noilta. Niin tossakin mä meinasin vähän aikaa sitten kuolla. Ihan vaan sen takia, kun mä niinku en ajatellut, en käyttänyt päätä. Mun mielestä se on tosi hyvä, että jos sä et keskity siihen pelaamiseen, niin se peli rankaisee sua. Se on tosi jees. Ja sitten tässä on vihollisia, jotka tekee sitä tupladamagea, niin se vielä korostuu, että sun on oikeasti keskityttävä. Ja mun mielestä se on tosi kivaa. Että pitää oikeasti vähän pistää vaivaa siihen pelaamiseen, että onnistuu. Jaha, no tonne me ei päästä vielä. Ajattelin, että mä tekisin silleen, että mä pelasin aina tunnin kerrallaan about. Ja sit mä ehkä leikkaan jotain, jos mä oon vaikka jumissa jossain tai jotain turhaa, mutta aika vähän ehkä luultavasti aion leikata. En osaa vielä sanoa, mutta mä ajattelin, että nää olisi semmosia kivoja pienen effortin videoita, mitä mä voisin tehdä. Ehkä joskus toisten tulee jotain
suuremman effortin töitä. Mut mä ajattelin, että Hollow Knight Silksong Let's Playlle voisi olla kysyntää suomalaisille. En ole tietoinen, että ihan hirveän moni olisi tästä tehnyt vielä. Vaikka on ollutkin ihan äärettömän suosittu videopilli. Nää on hauskoja vihollisia. Ai saatana. Never mind. Ei kovin vaikeeta meidän äässä. No niin, täällä näitä punaisia kuuleja on. Mummo tarjoaa. Punaisia kuulia. Patser uutuus. Ihan, ei mennä sinnekään. Tää on kyllä Metrolinjaiden hienoisin. Life is Roadblocks. Minun lempi tuottajani joskus taisi sanoa. Minnekään ei voi mennä. Jaha, mikä tää? Oho, ups. Siisti. Saisin kun puot. Mitä tapahtuu, jos mä puotan tän? No niin, olette ekaa kertaa todistamassa tätäkin asiaa. Tipahtaako tää tonne kuiluun? Jos mä työnnän sen kuiluun, vai stoppaako se nyt tää? Oi! Tuo oli siistiä. Tän takia Silksongia venattiin 8 vuotta. Tää on se syy. Tää on se syy. Ei haittaa. Kyllä onhan tää nyt siistiä. Voin tönästä tommosen kärpit. Jaha, ei mennä sinnekään. Nice. Kama. Jaha, nyt on tiukka hyppy. Noniin. Hehe. Just tommosiin juttuihin toi on aika jees toi. Tää hyppy. Pystyy tekemään tommosia minia liikkeitä. Oi. Näillä sardeilla, mitä mä kerään, niin näillä ei vielä voi tehdä mitään. Mutta niillekin saadaan käyttötarkoitus tossa jo aika pian. Puhutaan ehkä muutamasta tunnista. Ja se on semmonen valuutta, mitä sä et meneteessä kuole. Et niitä punaisia kuulia, niin jos kuolee, niin ne pitää niinku Souls-peleissä niin käydä sit keräämässä sieltä, mihin sä kuolit. Ja jos kuolet uudestaan, niin sit ne häviää. Mut noin sardit, niin ne pysyy pelaajalla. Nyt musta tuntuu, että mä pyörin kyllä ympyrää. Mitä hittoa mä teen? Niin mä en pääse tonne. Mitä helvettiä? Aivan. Noniin. En huomannut. Ipua. Oho! Pääseekö tästä? Pääsee. Hyvä. Siellä on kans hyvä. Mitähän toi teki? Onko toi hyvä juttu? Katsotaan. Mitä tää teki? Aha. Okei. Ihan kova. Noniin, sikamakeita. Ja mennäänpä juttelemaan. Huomatkaa story. Visuaalinen storytelling. Täällä on ruumiita ja tällaisia rinkeleitä. Oshanka. Da, fenestra. Mä en oo lapsi. Pilgrims.
Lavaa. No. Ihan siistiä, että Sims-kieliä on saatu kanssa tähän peliin. Täältä voi ostaa karttoja. Se on ihan hyödyllistä. Ja aion kyllä ostaa kyllä kaiken. Nostaa eka tän kynän ja sit kompassia. Sit voidaan alkaa miettiä noita karttoja, koska en mä hyödy noita kartoista mitään ennen kuin mä saan sen kompassin. Ja kynän. Tehdään se näinpä. Noniin, moro. Joo, mutta siistiä, että Sims-kieliä ollaan saatu tähänkin peliin arvostaan. Oli se olona ykkösessäkin. Se on makea kieli. Tultiinkohan me täältä? Ei! Nää on ärsyttäviä vihollisia. Kattokaa sitä. Oksentaa mun päälle tommosia palloja. Pystyn outplay jättään, kun mä juoksen sitä päin vaan. Mitä? Wow! Äijä rektas mua ihan kympillä. Tässä on ovella kohta, mä tykkäsin tästä. Kattokaa tää. Oho, kattokaa tää. Voi hit. Kattokaa tää. Noin. Moi moi. Ehi. No, mä edun tappaa sitä. Sori. Ai kyllä noin tiputtaa kuuliin vihutkin. Hienoa, hienoa. Saadaan lisää rahaa. Ostaa kaikkea hyödyllistä shaibaa. Oho, katsotaan tätä. Erittäin jees. Pelissä on paljon tommosia salamestoja. Se on ihan kivaa. Kannustaa tutkimaan mestoja. Tässä pelissä on kans tosi paljon ansoja. Tykkään niistä myös. Se kannustaa olemaan pelaaja olemaan tarkka. Ja yleensä ne... No, okei, ekalla kerralla, niin... Helvetti, mistä mä olisin voinut tietää, tai en mistä. Mutta ei se, jos sä kerran otat vahinkoa tommosesta, niin se harvemmin on... Niinku mikään maailmanloppu. Ja sit se peli olettaa, että sä muistat ja osaat etsiä noita ansoja. Mun mielestä se on hauskaa, että pelaajaa haastetaan. Joo. Siisti. Kiva teksti. Ui, mitä sä teet? Oi. Uhu. Ei. Tonne me ei päästä vielä. Noniin. Mä olin taas lyömässä näitä. Ei niin saa koskee ees. Apua. Ai. Älkää. Älkää tappako, antakaa minun tappaa teidät. Mitä? Mistä se tuli? Noniin. Tässä on kans toi tolon, että se pystyy pienellä manalla hiilaa yhden. Tässä voi koko tai no miksi sitä nyt haluaa kutsua? Sanotaan manaksi. Saadaan usabilita. Niin koko manapalkilla saat 3. Ja siinä on puolensa ja puolensa, mutta kyllä mä väitän, että se tekee tästä pelistä haastavamman. Yksi hyvä juttu siinä on, että sä pystyt hiilaa ilmassa. Tuo on hyvä juttu. Että pystyt hiilaan ilmassa, se auttaa tosi monessa bossissa. Sä voit mennä ilmaan piiloon tähän tyyliin ja no voi perhana nyt ei olisi pitänyt käyttää. Ei olisi pitänyt demonstroida. Mut se on kyllä kätevä. Mä tykkään tästä uudesta hiilimekanisesta. Tästä pelistä on tosi paljon tämmösiä pikku uudistuksia ja yleisesti mä kyllä oon pitänyt. Meidän pitää nyt mennä keräämään. Aha, kato, täällä oli vielä yksi.
Ei mennä tonne vielä. Mennään, se peli haluaa, että peli johdattaa meidät tänne ekana. Mennään tänne. Mutta me saatiin tommonen skilli, me pystytään heittämään tänne meidän needle, eli ei meillä ole varaa siihen. Niin saatana. Voidaan heittää, siis mikä on needle? Siis needle. Se ei ole nuoli. Se ei ole piikki, vaan se on pieni hetki, mä googlaan. Needle suomeksi. Neula. Se on neula. Me voidaan heittää meidän neulaa. Se on ihan hyvä ase. Olipa jotenkin jännä. Miten ei tommonen sana kuin neula tullut mieleen. Ja, ei mennä sinnekään. Vielä. Tää on nyt vähän rasittavaa. No joo. Voidaan ostaa lisää paskaa. That's fine. Voidaan heittää neulaa, joo. Noniin, nyt saadaan kompassi. Oho, väärä nappi. Nui. Kova. Niin hitto, katsotaan vielä. Saaks 35 mitään? Tämä ois muuten hyvä. Hitto. Mennään grindat tuohon, koska siis perhana, siis toihan olisi tosi hyödyllinen, kun mä olisin ite jättää merkki. Mä en edes ostanut tota. Mä pelasin sen 2 tuntia. Miksi? Siis täällä ei ole nyt vihollisia missään. Tästä mä varmaan leikkaan. Koska nyt tää menee kyllä semmoseksi aahuiluksi. Yes! Tuu tänne! Mulla on kaiken mitä sä annat. Se ei anna mitään. Okei, ei me mennäkään grään. Ei! Me pärjätään 3 HP. Joo. Mä tiedän, onko tää yhtään nopeampaa mennyt tälleen. Se onkin hauskaa. Noin. Tommonen isku saatiin. Oi. Okei, nyt mä haluan kyllä hiilit. Hiilit ja nopea. Alkaa olla vähän turhan lähellä. Kuolema. Noi kuulanauhat, niin niitä voidaan hyödyntää. Tai ne on semmonen itemi, että se on itemi, ja kun sä käytät sen, sä saat tietyn määrän niitä punaisia kuulia. Eli niissä on hyvä se, että niissä ei päde se, että kun sä kuolet, sä menetät sun kaikki rahat. Eli niitä kannattaa säästää. Ja käyttää vasta siinä kohtaa, kun sä aiot ostaa jotain. Vähän niinku Dark Soulsissa on ne. Oli vähän soul. Miksikään niitä kutsuttiin? No, jos sitä pelaa, niin tiedät. Jaha, taas me saadaan questi. Humble Druid. Pasvin? Kyllä. Ups. Siis mun piti ottaa se. Noin. No niin, ole hyvä. Voin mennä kerää sulle jotain kusisia marjoja. Yksihän me ollaan jo kerätty. Ja toisen saa... Mistä tässä uudestaan ihan läpä? Toisen saa tästä ihan läheltä, se on... Ei ollutkaan. Oliko se tässä se
Joo, joo. Siellä se on. Nui. Mutta en tiedä missä se vika on. Se voi olla ihan missä vaan. Lähistöllä periaatteessa. Voit mennä tappaa se boss, no niin, kiva. Pitäisikö hiilaa? Mennään hiilaa, ihan, mulla menee siinä 20 sekkaa. Nui. Oho! Tää spawnasi. Niin, tässä on sama juttu kuin Souls-peleissä, että... Vai onko? En muuten tiedä. Mutta oletetaan, että vihut spawnaa sitten, kun istuu penkissä. Mun mielestä se on aika todennäköistä ja... Ja niin se muuten varmasti on. Se on ihan hyvä. No niin. Mennään taistelemaan. Eli hän on siellä jumissa ja mehän muuten autetaan sua. Ja mikä on meidän palkkio? Hän hyökkää kimppuun. Onko oikeus tapahtunut? Nice. Wow! Wow! Kello peto. Oi! Tässä mä kuolin, kun mä hätiköin liikaa. Mä yritin tappaa sen super nopea, niin... Tuo tekee, niin kuin kaikki bossit, tupla damaget, niin tällä kyllä kuolee nopea. Se tykittelee noita iskuja. Mut kun tän vetää rauhassa, niin tää on loppujen lopuksi aika simppeli. Esimerkiksi tossa iskussa niin usein yritin punishaa, mutta ei se oo tarpeen. Kyllä tää fightti loppuu aikana ihan tälleen vähän nyyläämällä. Jaha, nyt alkoi toinen face. Oi. Nuo on aika kinkkisiä nuo. Oi. Oi. Joo. Kyllä tässä yhden iskun sais sisään, mutta mä en halua riskeeraa. Se on vähän siinä ja siinä, että miten se menisi. Tätä voitais heittää ihan. Oho, hitta. No, kokeillaan. Seuraava, kyllä se onnistuu. Ja tuo tekee ihan hyvää vahinkoa tuo, jos sitä heittää neulaa. Noniin, no hitti. En mä oo tässä pelissä niin hyvä, miltä nyt on näyttänyt. Siis. Ja no, helppo bossi, mut on kertalleen pelannut, niin tietää heti mitä tehdä, niin se kyllä helpottaa kaikissa bosseissa. Mut kiva nähdä, että kehitystä on tapahtunut. Kyllä mä tolle kuolin 2 tai 3 kertaa. No niin. Missäs me nyt ollaan? Ei! Nyt on kiire! Hui! Nice. Tässä on ollut vielä dialogia, mutta... No, ei kiinnosta. Ok. Mikä? Hetkinen, mitä? Oota siis
Onko... Mikä ability toi on? Onks toi tuo? Mulla on yksi idea. Onks tää se, että voi hypätä ja... en mä tiedä. Hypätä ja... tehdä semmosen... silkki-isku. Niin. Hän tuli takaisin. Niin me voitais nyt... matkustaa. Paljon meillä on... Aha. Paljon meillä on rahaa. Ihan... kiitettävästi. Okei. Sitten oli joku tuolla, että on 1/3 Silk Hearts. Ei liittynyt siihen, mitä mä mietin. 51 massia. Täällä on näitä. Ai niin, mun pitäisi noinkin equipaa. Okei. Joo, mennään takas tätä kylää. Me voitais ostella tavaraa. Mä nyt skippaan toi, ei oo niin mielenkiintoinen juttu. Ok. Käydään eka ostaa kartta, joka... tai karttoja. Tamirian. Ostetaan tää Selmarkeri, joo. Sit... ostetaan... sitä ainakin Marrow. Map-peli. Nyt näytän teille, miten näitä käytetään. Näin. Noniin. Eli... vittu, tää penkkijuttukin olisi kyllä hyvä. Ostetaan penkki, koska mä nyt noita ekoikarttoja en tarvi niin paljon, koska oon jo kerran pelannut, niin mulla on ainakin pieni haju, niin... Mut noista se et tietää, että missä penkit on kyllä. Siitä on tosi paljon hyötyä. Ja nyt laitetaan muuten skillejä. No me ei tarvita kompassia. Ei meillä ole yhtään karttaa, niin pistetään tämä. Joo. Olisi rekkiä. 44 minuuttia. Jos mä vielä nopea käyn kattoo, että onko täällä mitään. Ei täällä. Ui, siellä on viimeinen marja. Hömmötti. Mitä hittoa? Mä en tiennyt, että se on täällä. Ei. Pitää lyödä sitä. Kokeilla uudestaan. Mulla on ihan todella hyvä takuu. Hitto. Mun on aivan pakko saada tää. Yes! Tää oli kova löytö. Koska mä en viimeksi muistanut, että se vika oli täällä. Mehän siis yritettiin saada pelin alussa, mutta... nice. Hyvä. Saatiin yksi tehtävä tehty. Voisin sen käydä vielä lunastaa. Ostetaan Mossland-kartta. Jätetään julkista liikennettä. Ja mennään. Ja tänne. Ups, ja tänne. Noniin. Tässä on sun Regina Fora. kusimarjet. Toki. Mitä? Mitä? Siis ihanko totta?
Eikö niin, mä painan taas väärää nappia. Tästä noin. On tyhmä. Joo. Joo, ole hyvä. Mä hämmennyin, että toi druidi olisi vaan, että joo, kiitos, pidä vaan marjat. Se on aika kusinen loppu. No niin. Millä sitä soppaa syntyy? Mitä? Siis se oli jotain sä teit jonkun hallusinaatioreaktio. Okei. Aika hyvä. Maksa hyvin, niin mä oon ihan tyytyväinen. No katsotaan mitä se tekee. Okei. Eli jos laitetaan turpaa, niin me saadaan silkkiä. Se on ihan itse asiassa ihan... Kuulostaa, että sille kyllä jotain käyttöä saadaan. Noniin. Siinä oli eka episode. Ei kuoltu vielä kertaakaan. Ja me jatketaan ensi kerralla ja... toivon mukaan se on erittäin pian. Moro!